Mä oon aloittanut sellaisena käsitetaiteilijana, sitten mä oon ollut maalari, sitten mä oon ollut kuvanveistäjä, vähän valokuvaaja ja sitten tein näitä tämmöisiä installaatioita. Miten sä ajaudut biotaiteeseen, ympäristötaiteeseen? Mä olin käyttänyt aiheena, tai mä huomasin, että tämmöinen laiska mies, niin se saa ideoita niistä taideteoksista. Ja kun mä maalasin tommosia abstrakteja maalauksia, niin ne tietenkin toi mun omia muistoja teinien retkiltä ja kaikilta semmoiselta. Ja sitten se, minkä siinä huomaa, on se, että se taideteos alkaa kertoa, että millainen se haluaa olla. Ja niin sä saat ideoita siitä taideteoksesta. Ja niin sillä tavalla sitten mä tavallaan matkustin ajassa niin kuin aikamatkailua. No se oli sitten suunnilleen sinne teini-ikään tai semmoista, että sanotaan vaikka 15 vuotta ajassa. Ja se onnistui helposti ja hyvin, ja työhuoneella niin sä niin kuin vaan matkailit. Ja silloin kun mä ryhdyin tekemään näitä eläviä taideteoksia, niin mä sitten tietenkin jouduin vähän opiskelemaan biologiaa ja mikrobiologiaa ja muuta. Ja mikrobeissa jotkut ne lajit on semmoisia, että ne pystyy ottaa ravintonsa tästä ilmasta. Ja sitten ne periaatteessa on ikuisia. Et mulla on yksi semmoinen aika iso semmoinen maalaus, jonka mä oon sitten säilyttänyt siitä, kun se ekan kerran tehtiin. Ja se on semmoista niin kuin vähän harmaata, vähän ruskeata, aika kuivaa, mutta siihen on just nämä ilmastoravintonsa saaneet mikrobit sitten, ne on peittäneet. Mulle se oli niin kuin, sen mun teeman mukaisesti, niin kuin tätä, mitä aika on ja miten aika tapahtuu, niin se on se yksi. Et se joutsen symboli viittaa yhteen aikaan ja sitten taas tämä kasvusto siihen niinku biologian aikaan. Ja et siinä on sekä tämä ihmisen symboli aika ja sitten tämä niinku luonnon aika on nyt tuossa. Minkälaista on olla taiteilija, jos on pitkä ura takana päin ja varmasti vielä pitkä edessäkin päin? Miten sä koet taiteilijuuden? No, kyllä mun täytyy tunnustaa, että Suomi on tosi pieni yhteisö. Ei täällä pysty taiteilija kunnolla elämään. Se on kauhean totuus. Meillä on vaan muutama taiteilija, jotka pystyy elämään semmoista, niin kuin, voisiko sanoa, normaalia elämää. Et niiden se talous on jotenkin järjestyksessä ja muuta. Oletko itse hakenut, että kerrot, että sulla on ulkomaillakin näyttelyitä, niin pidätkö enemmän näyttelyitä ulkomailla kuin Suomessa? No mulla on melkein puolet ja puolet on ollut. Eli se edellyttää sen, että pyrkii myös muualle, ei pysy vain pelkästään Suomessa. Ja kyllä nykytaiteilija, niin se on kuitenkin kansainvälistä kaikki, niin kuin tämäkin näyttely on. Että, kyllä. Just se, että näin pieni kulttuuri, niin ympyrät, ei riitä. Niin, ympyrätkin on pieni. Joo. No mä kysyn vielä, minkälainen koulutus taiteilijalla voi olla? Minkälainen koulutus sinulla on? No, se voi olla minkälainen tahansa vielä. Mutta mä pelkään, että kohta ei enää pysty. Että nyt pitää olla taiteen tohtori ja niin kuin sillä tavalla, että tähän asti vielä Suomessa ja aika monessa muussakin paikassa on pystynyt melkein millä tahansa koulutuksella siihen ryhtymään. Ja sitten se on siitä niin kuin omasta kyvystä kiinni. Mutta, meillä on nyt meillä on taiteilijakunta kasvanut aika paljon ja siellä
arvostetaan. Ja samaa kuin monessa muussakin ammatissa, että se, nämä koulutus- ja koulutustasot merkkaa, ei niinkään se, että mitä sä oot saanut aikaan, niin semmoista, että se tämmöinen niin kuin vapaa ammatinvalinta, niin se kapenee koko ajan. School, unless they are some artists who only work for themselves, they keep everything in their own little studio and never show it. That's a small portion. But on the whole, they want to show it. And the whole, the exhibition is, one of the main reasons for an exhibition is to engage the audiences. And this is more and more important these days as time go by. Because now more and more museums and art galleries are putting an emphasis on how best to involve the audience, how much more. So there is more and more emphasis on participating audiences. Museums, many of them now include digital tools in their exhibition in order to engage. And that is one of the main goals. So, of course, an exhibition is for the benefit of the artist because they have an exhibition here that leads to other exhibitions. They leads to other exhibitions. Some of them, of the artworks, might be sold, but one of them is shown. They build up their whole CV based on these exhibitions or other ways how they show it. Especially for a curator to facilitate audience involvement is a very, very important, it's one of the most important things. Because selecting artists, that's, you know, the curatorial team decides that, but the audience might have a different selection within the exhibition of what they like, of what is important for them, of what is important for them to appreciate that particular concept which is behind the exhibition. Because who comes to an exhibition? Yeah. There is a certain segment of society who comes to the opening, has a glass of wine, chit-chats with their neighbor and goes home. Yeah. And that's it, okay? Yeah. That's it. But your part to create visibility for a different segment, for children, for grandparents, yes, is just as important. I think so too. And not only that, I don't know what whether it's your part or Alina's part, but for example, to bring in here students from absolutely different. So this exhibition is about the changing environment. But this is not only the artist. It's not only, it has to do environment today. There are environmental lawyers today to bring in law students here and tell them that this is what artists do. Important how to communicate actually what the artist wants to say, what you want to say as a curator, so that the exhibition is accessible for the people you are making it for, so that that the story you want to tell, the story the artist wants to tell, also comes through. We started about a year ago with a research process, basically making a long list of artists which we thought could answer to our exhibition concept. And what was also important for us was that we on the one hand have a good amount of artists which are from Finland, because we wanted also to give specifically the possibility to investigate this question of the exhibition
in respect how Finnish artists are seeing that also because of the upstairs exhibition, but then also bring in expertise, if you wish, and knowledge through international artists. So this was one, at least for me, very important criteria. Also to maybe show artists together which have not been shown together before in this context, yeah? Where you had, for example, an artist who is maybe for a long time already working in a certain way, but when you put him into this exhibition, then his work appears in a different light and creates a different sense and tells a different story. Se vähän vaihtelee, jos näyttely sisältää paljon tutkimusta, niin silloin voi olla, että lähdetään liikkeelle jo 3-4 vuotta ennemmin, mutta jos on tällainen perusryhmänäyttely tai yksittäisen taiteilijan soolonäyttely, mihinkä ei esimerkiksi tehdä mitään julkaisua, niin siinä tapauksessa sanoisin, että noin 2-2,5 vuotta on se valmisteluaika. No sehän voi tänä päivänä olla vaihteleva. Se on periaatteessa ylempi korkeakoulututkinto tietyillä aineyhdistelmillä. Mä sanoisin, että semmoinen klassinen taidemuseo amanuenssin koulutus on sitä, että on pääaineena ollut taidehistoria jossakin yliopistossa. Siitä on tehty maisteritutkinto. Sitten voi olla erilaisia sivuaineita. Voit olla opiskellut vaikka arkeologiaa tai kansatiedettä tai taidekasvatusta tai mediatutkimusta tai kulttuuritutkimusta tai viestintää. Hyvin monenlaisia juttuja, mutta periaatteessa vaatimuksena on ylempi korkeakoulututkinto soveltuvilla aineyhdistelmillä. No, amanuenssi on semmoinen joka paikan höylä, mutta sanotaan näin, että amanuenssin työ on asiantuntijatyötä. Eli se on hyvin paljon sen oman tehtäväalueen, niin kuin esimerkiksi kun minä olen näyttelyamanuenssi, niin se on paljon sen tulevien vuosien näyttelyohjelmiston niin kuin ideointia. Työ on vaihtelevaa, totta kai siinä on rutiineja, mä olen melkein 30 vuotta tehnyt tätä työtä, hyvin paljon sellaista toistuvaa, eikä tuota mulle mitään suuria henkisiä ponnistuksia. Mutta se, mikä on ilo tässä työssä, niin se on aina taiteilijan kanssa työskentely. Eli siellä luovat, idearikkaat, ahkerat, yleensä erittäin sitoutuvat taiteilijat, kun he saavat näyttelyn tänne, he tekevät tosi paljon töitä, että se olisi korkeatasoinen ja vastaisi niitä meidän odotuksia. Se on minusta kiinnostavaa tutustua uusiin ihmisiin ja heidän ideoihinsa ja luovuuteensa.